Kun valokuidun myyjä saapuu sun ovelle, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sulla on mahdollisuus kysyä kaikki kysymykset, mitkä sua kiinnostaa valokuituun liittyen. Se tarkoittaa myös sitä, että teidän asuinalueella on käynnissä valokuitukampanja ja sulla on mahdollisuus liittyä valokuituverkkoon tarjoushintaan. Meille tärkeitä arvoja on läpinäkyvyys ja avoimuus ja se, että me myydään valokuitua vastuullisesti. Me noudatetaan myös KKV:n linjauksia valokuitumyyntiin liittyen. Mitään ei tarvitse ostaa heti, eikä meidän ole tarkoitus pakkomyydä, vaikka myyjät saattavat käydäkin naapurustossasi useammin. Sinulle jää aina aikaa harkita ja saat myös myyjän yhteystiedot. Myös asiakaspalvelumme vastaa kysymyksiin. Me laajennetaan jatkuvasti meidän verkkoa ja ehkä nähdään pian sunkin naapurustossa. Meidät tunnistat tästä logosta.